Ramona Marpets. Ramona ihan vaan tai blondi. TTC Langen Saksassa ja Linnanpingis Suomessa. Pingisunelma treenaaja ja sitten pelaa Bundesliigaa Saksassa. On elämässä vanhemmat ja pingiksessä Darko Jorgic. Mä näen sen joka päivä treeneissä, miten se treenaa ja tosi hyvä rysty. Syötöt. Kaikenlaisia syöttejä. Munakasta, jos se laskee. Ei. Ihan vaan munakas, hyvin laitettu. Mä laitoin mun äidille sydämen. Oi. Ennen peliä ihan samanlaista reggaeton, espanjalaista musiikkia. Bad Bunny, Quevedo, de reggaeton. Ihan vaan, että treenissä tsempata ja ihan vaan peleissä kehittyä niin hyvin kuin voi ja että on vaan hauskaa pelata pingistä.